Hei kaikki, mä täältä! Tervetuloa videon tänä maattipelata. Tämä, mä ette pelata lisää, mä ette pelata, koska täällä oli lisä ja mä oon ennen pelottuneita, mutta olisi hyvä sen pelata lisää. Experiment? What? Okei, tää on paljon juttu. Ensimmäinen tutorial. Left a... The D-O. Oh! Oh, okei. Okay. Mä pystyn liikkua. Oh, poppi miten. Katso, mä poppin, poppi klat, joka poppi, poppi kukkali, joka poppi. Hei, poppi, hei! Pystytkö? Oh, voi double jump? Oh, mitä? Aim the moving hand and click shoot. Okei, okay, se liikkuva käsi on näkymätön. You can second press E. Oh, pysykö tosi ei! F. Oh. Oh. Miten every time you... Oh. Miten voi ottaa se key? Press... Oops. Whoopsis! Whoopsis! Hetki, mikä... Oiko tämä se... Tämä taisi olla se... Ja se me emme taas tulla New Game! Okei, tämä juttu. Oh, se on tulta. Inward gone, totally mad. Madness. This pie, there was one defeating on slice. No pie for you, Sheriff! And without that... Sheriff on niin ilkeä. Things become even more mad! Sheriffin takia! Ja fake pain takia! Boom! Mä oon saanut ton! Mä oon saanut ton! Mä unohdin mitä... Oh, mä oon jumissa! Mä oon jumissa! Mä olin jumissa! Oot tämä klitsi. Tää klitsi on niin paha. Ja mä tapoin, ainakin mä tapoin 4. Mun mä sain miinuspistitä. Okei, mun pitää... Ei, älä mene tonne, ei! Okei, challenges. Matrix. Ai... Hei. Mitä on zombies? Oh, zombia. F. Ja, ei. Ne. Mitä voi ottaa juttuja? Oh, tuossa oli tuo jätkä. Oh my god. Mun on tutorial, mitä voi tehdä tämän. Oh hei, tervetuloa takaisin. Haluan teillä äänittää pois videosta, mutta tulee täällä. On aika iloa, kun te ette. Kiitos, mutta te, hetki, lähtekö te? Tai sitten lähtee itse. No ja sama. Mä en taas ketään. Oh, the ground. Oh. Projects next. Okei, okay, menemme story modein. Continue. No, new game. No, mä olen enää pelata tätä. Mä oon pelaa henkillä. Hei, no, mun piti voi helppo modella. Siis mun piti vaikea modi ottaa. Tietenkin. Somewhere in the body. Oh, tuossa Hank! Okei, okay, pretty please, rescue. Mä en pysty tulkemaan loppuun! Oh, sä räjäytit sen, okei. Okay. Se toimii. Tää olisiko hyvä? Okei, okay, you'll operate to as hand to this is bad.
Okei. Okay. Mä en ikään pysty lukemaan mitään loppuun, niin mä oon hidas lukemaan. Hei, kuolkaa! Tämä ei ole lapsiystävällistä, mutta jää sama. Oh. Oh. Nice. Mua mun katana. Mua mun miekkäni katana. Oh, mikä tuo? Oh god. Jätä mun rahan. Noniin, jatketaan. Onko mua ei tarkoitus mennä sinne? Hetki, kiu, missä kiu on? Kiu. Mut pitää tehdä just näin. Missä tappuu? Mä en lue mitään. Mun pyssy, mitä tapahtuu pysyä? Pysy emot tässä loppua jaksella. Kuka tarvitsee emouta? Ei kukaan. Hei. Hehe. Ei katso tätä. Oh my god. Mitä pystyy? Okei, hyvä. Tämä ja Bone Baby. Nyt olemme taas toiminnassa meidän uudella asella. Oh. No, ketä voisin pelastaa? Mun pitää pelastaa hänet. No niin, tuon pelastan teidät. Oh god! Jätätkö mut meidät rahan? Mä yritän vaan pelastaa ajat, oh god. Boom, kuoli. Boom, kuoli. Boom. Tuossa trikio tässä pelissä. Mistä se on juopullo? Noin, meoksi häivitään pois täältä ennen kuin... Hei, mitä ne tulevat? Voisinko juoda vähän sen? Haluatko juoda? Oh god. Boom. No hei, pop. Oh god. Boa! Oh my gosh! Ei. Vai, tulkaa pojat! Tää on... Hei. Jossa mä... Oh my god, mä näin silmää. Mä näin äsken, että tuli joku silmä hänen silmistäni. Hetki, niillä ei ole edes silmiä. Oh my god, jäbä, kuol... Hän ei meni kauan kuolla. Wow. Moi, lada. Ai, minäksi. Tulkaa pajat, meidän pitää mennä. Holy moly! Miksi te oven äärellä? Hei, pykkä, oh my god. Oletko te koulussa? Tämä peli nimi on muuten Next Sprout. Aria complete. Okay. What the? No, ei mennä tähän. Mä pelaan tällä jättällä. Pystykö mä olla? Oohan. Mä voin olla hän, koska hän on mulle epikarastus. Muuten voitko katsoa pois vääks aikaa? Voitko please katsoa pois? Mulla on tärkeä juttu, mitä haluan tehdä. Se on aika tärkeetä. Voitko te katsoa pois? Katsotko pois? Kiitos. Katsokaa vieläkin pois! Noin, nyt te voitte tulla. Tuossa te katsoitte pois.
Mun piti vaan laittaa se vaikea moodilla. Koska tää soi liian helppaa. Okei, se pitää tehdä tämä. Oi, tää on elossa! Tuo mulle pyssä, se tekee niin hyvää häntä. Se on niin hyvä. Se on niin hyvä. No mä yksin. Ja mä ootko tuossa? Mä tykkään ota jätkää. Hän kuoli silti. Siis mun pitäisi antaa hänen vähän kunniaa. Mitä tässä on? Mitä tässä on? Oh, mitä siinä? Onko? Räjähdys! Oot konnassa? Jepä, ota sun aseesi. Okei, me menemme sitten ilman asetta. Oh my god. Okei, me päästämme sinut. Älä tapa meidät. Okei. No kiitos, kun olet tottu. Oh my god! Jätä mut rahan! Jätä mut rahan, jävä! Me emme tee mitään väärää, me vaan tunkeuduttiin tänne. Se ei oo väärää tekemistä, okei? Okay? Se ei oo väärää tekemistä, jos tunkeudumme tän paikalle, okei? Okay? Ja kaikki. Au. Onko mua edes selftiä? Mulla ei oo helftiä vai mitään? Mulla ei oo helftiä. Joo, mulla ei oo helftiä. Rip. Okei, hei häivy! Bom! Oh my god! Tule aukkava. Noin. Noin tollasti. Täältä me tehdään. Me teemme tällasti. Oh god! Kole! Boom. Haha. Heipää, löyteri. Oh god, oh god! Kuolkaa! Oh god, okei. Okay. Tässä suoritettu. Oh god, no! Jätätkää mut rauhaan, jätätkää meidät rauhaan. Te ette pärjää meille. Miksi me seutu vaan mun kippuun? Seuraa myös mun ystävänkin kippu. Okei, okay, mä kuolin kerran, mä en haukkua uudestaan. Autoteipot rappasella! Miks me voin mennä tänne oikeesti? Me tukeudumme meidän talolle ilman lupaa. Miks me vaan pystymme vaan? Pum! Joo. Okei, sun ei kauan kuolla. Tätä ei tosiaan surkein päivä ikinä. Tiedätkö te miksi? Koska te kuolette! Onks joku? Mä tulen! Työntekijä! Jepä, sä et hau kuolla, mutta ota asut silti. Jätä meidät tähän. Jätä. Kiitos. What? Pom. Menoksi! Yes, viimeinkin! Oh my god, siellä meni jotain 10 menottia! Jut, siellä varmaan meni. Ah! Ei! Heivitän! Pum! Jepä, sulla menee kauan tullaan! Rippa! Pum! Minä olen sun paras ystävä! Shish!
Ei mitään pahaa tapahtunut. Tää ei oo ketään. Okei, hyvä työtä me. Tää paikka... Ai, tossa on viime juttu, jee! Pääsittiin näin pitkälle. Okei. Tää... Load. Hyvä! Boo, teidän äkki, ennen kuin muu tulee, äkki. Mitä sä teet? Oh, paino vain jos Q, mä painan vain jos Q. Äkki. Boom, baby. Jep, oot kunnossa. Oh, come on, jätä meidät rauhan. Me emme halua mitään ongelmia. Au, oh, suoraan nämä! Boom! Come on! Au, oh, siisti polttihani osutti nun! Onko mua edes helftiä? Okei, pom! Ahaa, tot, heipä, luutari! Onko tää tylsää? Ahoi, teillä ei oo enää tylsää, kun te katsotte tämän mahtavan videon. Onko kaukeista, että voimme päästä po... Ah! Ei, mä en ollut takaperin, ei! Tänne ei ikuisuuteen! No, kun mä täällä... Täällä on vielä yksi ovi jäljellä. Tää on viimeinen ovi. Katso mitä tässä puolessa on. Viime juttu! Onko se viime juttu? Oh god. Jepä varo! Takana, miksi et huomannut? Sä kuitat ovi auki ja miksi et tehnyt mitään? Ota koora! Opa äkki. Oh no, älä! On. Oikeasti. Joku pikku pistooli. Oh, että tossa toinen lohkerta voi käyttää. No niin, mitä tässä on? Oh, iso ase. Mutta katsotaan, pitää kulottua edes se enää. Auka! No, älä mennä omelle taaksepäin! Oh my god, mennä omelle taaksepäin. Ai, mä unun! Jäpä! Oh, okay. Are complete! Jäi, mä tehtiin se! Oh, what the? Oh, yeah. There one, right? Alright, I'm up to. I'm already too old at that, okay? No, I'm up to. I'm online. Okay, yes, I'm going to dance on hacky up again. Oh, yeah! Muistan nämä mekaniikat, kun me teen työttää kauan sitten. Oh god! Oot kunnossa? Eihän ei oo kunnossa, me oksii hyvä. Me vaan jätetään tää päikkä. Hassutan ja keho vaan katoaa. Okei, mä uusin vaihtaa asetta, ei. Muku mulla on se, jep, mulla on. Mulla ei pysy. Minä onko sieltä Sanford. Oh, tää ovi. Onko tää muita ovea? Ei vaan näe, okei. Okay. No katsotaan mitä tässä on. Tää ei oo mitään. Tää on Jansa! Moi, mä menen Jansalle! Ei, miksi ei näe mua? Okei. Okei. Okay. Aukaa!
Voi hätätilanne, hätätilanne, hätätilanne! Waka! Boom! Aha. Heippa lautaret! Rustka kuoli mun my victims! Vai tänne suuntaan. Se on se. Käpät! Siinä aseita. Ja sama. Mä menen silti niiden kippuun. Mä menen niiden ihmisten kippuun, joilla ei aseita. Kolme paljon ihmisiä. Kolme hyviä ihmisiä. Ne, jotka on paljon ihmisiä, ne meni meidän kippuun ekana. Ne vangitsi myös meidät. Se on paha, se on paha juttua. Ei saa vangita, ei saa vangita ihmisiä. Kun ei tee mitään päärää. Hyvä, Demos, onko kiva olla vielä elossa, eikä kuot sitä sarjasta, jossa me oltiin. Ootin jo, sä taito sudon, kun sä kuolit siinä sarjassa. Ha! Oletko mä vielä elossa vai mitä? Se punainen juttu, mitä tulee aina, kun mä teen tuollaisen voltti-jutun. Mikä siinä punainen juttu edes tarkoittaa? Kuole. Päällä kuule, kuule. Tämä on päällä täällä lokerot. Pitääkö katsoa jotain? Oka! Miten se? Oka! Ja et osuus minun! Pum! Pom. Miksi sä kävit suoraan mun luo? Miksi et voi väistää? Oh god. Okei, äkkiäpä. Minun on pakko etsiä joku ase. Come on. A pistoli! Ootas, ootas, se on toinen. Jäpä, rauda niitä. Pakko! Oh my god, nää aset on surkeita. Jäpä, ootko valmis? No, tapoitko ne? Saisi tappaa ne kaikki. Hyvää työtä jäbää. Mitä tuolla on? Mä olisin niinku... Ei! Ei, ei! Tämä ei ku... Oh no, no! Jäbä! Tässä on täällä tota noin. Noin, hähä. Oli. Soi, Deimos. Oh, mä olen Sanford? Mä en tiedä Sanford. Mä en tiedä hänen nimoi Sanford. Okei, mä oon Sanford. Mä pelaan Sanfordilla. Et ees osunut minun, luutaret. Vuotta, oot vielä elossa? Osa osuit minun. Tökkeä. Osut vielä, oot vielä elossa. Okei, sä kuolet. Hän liikkuu äsken, näitkö te? Entäkö mä luulen, että hän on... Oh, god, no! Oh, ups, väärä paikka. Hei, mä luulen, että toi vessa. Mä luulen, että toi vessa. Okei, mä luulen, että toi vessa. Että taas se mennä mun kippuun. Okei, mä luulen, että toi vessa. Että taas se mennä mun kippuun. Oh my god, kaksi ihmistä tuo mun kippuun. Oh my god. Okei, hän aloita niitä jäbää. Taisin löytä täydellisen aseen. Bye bye! Aloitan! Oh, miksi mä en voi heittää tätä asetta? Oh, tää vähän sellankaan, tää vähän sellankaan. Ei haittaa, ei haittaa. Oh, tää vähän, okay. Oh no no no! Paista! Boom! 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 Joo, älkää väittäkö musta, mä vaan menen tänne. Oh god no! Miks ette kuole? Noin, ytteen sä kuole. Noniin. Oka äkki. Noin äkki. Tio. Boom! Alia myös sitä teidän juttuna jätöi, että alia myös ajasta mua. Miksi ette tee mitään? Oka nyt ne ampuu. Nyt ne ampuu. Nyt mä menin väärän suuntaan.
Come on! Äkkiä! Boom! Boom! Hei, nouse, älä mitä! Bye bye! No, mä en voi lähteä. Miksi mä en voi lähteä? Mitä kaksi taas tuhoa tänne? Okei. Okay. Boom. Oh gosh. Oh god, mä... Okei, okay, vaihda se. Vaihda se. Hyvä! Oh god, double kill! No, nyt mä heitän tämän boy. What the heck? Jäpä! Ei! Tää! Sä et voi vaan mennä mun kippu, kun mulla ei ole asetta, okei? Okay? Vairastatte noin äkki. Et sä tuttaa mua, hä? Yritä sä tuttaa. Jei! Toiminut! Come on, hyökkää. Okay. Jee, et pysty tehdä mitään pojuu. Et pysty tehdä mitään pojuu. Te ootte myöhässä tästä leikistä, okei? Okay? Tää juhlat loppuu nytten. Okay. No mä luulin, että loppuu tänne näköjään sun vasta alkamassa. Hei, jopa, mitä mä näen? Joo, sä tulet mukaan. Joo, sä kuulet. Oh my god, jäpä, sä löit sun asella. Etkö sä lyö niitä sun asella? Voit vaan ampua niitä, okei? Okay. Mitä sä lyö? Oh god, han teki. Mä menen väärän suuntaan. Mä menen paljon suuntaan! Sillä en osu kenenkään. Oh, nyt mä tajat tietää, mun pitää olla saman level kuin hän. No niin, taas näin. Miks sä painoit leveli äsken? Oh my... Käivy! Okei, okay, reittää. Mä en jaksa tätä leikkiä. En enää halua leikkiä, okei? Okay, mä en tykkää leikkiä. Teokas. Ei, mä en auttota. Häivy! Hei, Deimos, mikä on se haluat, että mä otan? Otan isonko? Okei. Okay. Nice. Tää on täynnä ase, Deimos. Siellä taitaa olla vaan yksi emo. Okei, Deimos, hoidat tuon puolen, mä hoidan tää puolen, okei? Okay? Oh, tuli vaan. Okei, Deimos, hoita se. Okei, tuli vähän se liikaa. Valoita tuli niinku yksi. Täydellissä. Mahtava se. Noin, lähdetään täältä. Oh my god, Deimos, voi saa tuolta puolta, mä hoidan täältä. Noin, teetkö työtä? Hyvä työtä, Deimos, me tehtiin se, tiimi työtä. No, Deimos kuuntelee mua, hän tietää mitä pitää tehdä. Okei, okay, Deimos, hoida täältä, mä hoidan alhaalta, okei, okay, Deimos. Mä hoidan yksi puolesta. Okei, okay, en hoitoutkaan. Toi, Deimos, hoida saa tuolla toinen, mä pysyn täällä, okei? Okay? Mä todella alas hoitamaan nyt jotkut. No niin, missä te ootte? Korea... Ah, yksikö? Hei, sori! Sääre! Mä luulen, että siellä olisi ollut enemmän. Mä vaan menen tätä puolta. Jolin! Hetki, miksi mä menen tonne? Deimos, tule! Me pitää lähteä! Meidän pitää... Oh god, no. Ei. Okei, tää menee pieleen, oh god. Miten, miksi tää klitsaantuu tällä tiin? Tää klitsaantuu! Ah, se ei oo enää klitsaantunut, okei. Okay. Piti vaan mennä ovesta. Piti mulla mennä ovesta kaksi kertaa, että se ei enää klitsaantuu. No niin. Tänne sun tää Deimos. Me emme ollut tässä suos vielä. Mitä tässä on? Oh god! Miks sä odotat mua ihan... Tossa... Okei, painetaan aseita!
Streamos, streamos, streamos! Sä toivon mua, sä et pysty ottaa mua. Katso, katso tätä. Bom! Deimos voida sanoa kaksi! Sä pystyt siihen, Deimos! Sä pystyt siihen, Deimos! Oma melkein tuossa jäänä. Hetki odota, Deimos, mä autan sua! Mä autan sua, Deimos, mä aion auttaa sua! Kuten sieltä... Okei, mä luitahan noin kyllä lähteä. Come on, äkkiä, kävele, kävele! Boom, tulotti! Come on, dash! Joo, to... onko tuo rosva? Auto. Hei, rasvat! Hei, mitä? Boom! Jee, yeah, tuo te tapahtuu, jos te yritätte tuhota meidät, hä? Et ole niin vahva jäpä vai mitä? Miksi me voi tappaa sua? Niin omituinen, miksi me voi tappaa? Deimos, auta! Mä en voi tappaa häntä, Deimos, auta! Deimoshan on tosi vahva. Deimos, tapaa Deimos! Onko tää on outoa? Deimos, mä tarvitsen apua! Okei, okay, mä en tarvitse apua. Noniin, mua se on valmiina. Heti kun tarvitsen loutua valmis. Wow, tää menee kauan. Okei, nyt voimme jatkaa. Oh, se meni kauan se reload. Reload, reload. Ei, tossa se räjähdysboksi. Onko? Oh my god! Paljon jätkiä täällä! Tämä on helppo moodi, siis se vaikea moodi. Mä en ikinä ottais helppo moodilta kaikki. Okei, mä en ikinä ottais helppo moodilta. Se olisi ollut liian helppoa. Boom! Okei, tää lähtiin, noin. Äkki. Noin tosta. Hei, jää! Tää pitäis häipyä! Okei, te olette onnekkaita, että teihin ei osunut. Mutta te olette onnekkaita, koska te koette! Oh, mä double killa. Mä en ikinä usko, että mä saisin double killa. Hei! Hei, miten menee jäbä? Oukaa, mä just heitin mua sen, niin ups, soi vainko. Upsit, mä etin se vaingossa. Whoopsas! No jäkki. Oh my god, tää menee ikuisuuteen. Deimos, hoidanne. Deimos, hoidanne, okei. Okay, mä reloadan täällä. Oliko se kaikki, mitä mulla oli? Okei. Okay. Deimos, hoidanne mun puolesta. Oh, double kill! Tuo oli siisti double kill. Mä painan koko ajan väärää nappia. Mene. Ai mä menen väärän suuntaan! Deimos, hoida sä tuolta, mä hoidan täältä, okei? Okay? Deimos, sulla on aika paljon jätkää hoidettavana. Okei, odottakaa. Oh god. Deimos, oot kokonassa! Hoida ne Deimos! Ne seuraa minua! Miksi ne seuraa minua? Onko se ei toimi? Sorekke! Deimos! Auta Deimos! Deimos, auta vähän sen! Deimos! Oukaa tämmönen niin pielen! Deimos, sä et tee mitään, Deimos! Oh, nyt sä teet jotain, okei. Okay. Ammu niitä, ammuta viime jätkä mun kanssa. Noin, Deimos, soit. Oh god, oh my god, Deimos, mikä sä oot elossa?
Että kohan koukkaa. Ota taas äkkiä. Hei, mä pitää menee. Mä vaan halusin vaan tappaa teidät. Okei, mä en jaksa teitä enää. Te ootte niin tylsiä. Tuleeko joku sieltä? Okei, mä tapan ne. Hei, jäbä, miten menee? Mä oon vaan tappaa sinut häivytältä. Tai muuten mä tapan sinut. Älä ammu. Jos ammut, mä tapan sinut, okei? Olko siis? Okei! Tuit läällä, siis me emme ole siistit. Aura complete! Katso, täältä me tehdään. Me teemme aura complete ja... Mä en tiedä, mitä se voidaan koskaan. Oh! Tää tapahtuu. Ai jo, Auno. Mä muistin kyllä, okei. Olla hän nytten. Mä haluan olla hän. Hans. Hei Hans. Au! Tuo on joku valmiina kuolemaan, hä? Joku on valmis kuolla. Hei, me odotamme. Sä oot ihan yksin täällä. Olisitko sä meitä? Ei olis pitänyt odottaa meitä, koska... Okay. Täältä on pari jätkää. Mä en usko, että niillä olisi aseita. Hänellä on ase! Okei, ne ei voisi hoida sää nuo mukaan, siis hoida sää fanstore mukaan, siis on ne, okei. Okay. On Deimos, se jatka, joka huoli. Pum. Lagaaminen. Mitä? Päätin väärin taas. Teemo sillä on vaan pyssyjä. Ja pyssy on kyllä aika hyvä ase. Varsinkin tämä hiljainen pyssy. Pyssy on tosi hiljainen, en tiedä miksi. Noin, kuole. Noin, heipä loutareet. Tuitakselo on. Noin. Tapas se jäbä! Okei, se kuoli hyvä. Hyvä, että se kuoli! Se ei olisi kolmoin sitä, että... milloin sä kuolit? Joku tontti. Milloin mä voin olla Hank? Mä tykkään olla Hank. Mä tykkäsin olla Hank. Hän on joku leppi supersankari. Siinä sarjassa. Meoksi jäbä. Kumpää tottelän. Ja boom. Let's get loser. Oh, come on. Okei, mä luulen, että tuolla kypärä siis on, mutta se kypärä on ihan hyödytön, oh my god. Joskus kypärät ovat hyödyttömiä, joskus ne ei auta yhtään. Kuka ei tule? Joku tuli. Hänellä on vaan nyrk. Mä otin säästää, joskus hänellä oli vaan... kautui taks elon! Äkkiä! Okei. Me emme halua todisteita elojäämisestä. Varo minä. Okei, ja sitten... Avaa... Pistooli! Saimme jotain upeita. Me saimme jotain parempaa kuin mun pelkkä tavallinen pyssy. Me saatiin Arcane 511! Mä en usko, että se on se oikea nimi. Tai tulee Beoxon hoidemaan lisää hommia. Meidän pitää hoitaa meidän hommamme, että hän tulee ylpeäksi. Jos hän on ylpeä, hän varmaan antaa meidän keksin. Jos hän ei ole ylpeä mistä, hän ei anna meidän mitään.
Pum. Yksi kuoli. Oh, ota mut kiinni, jos voit. Oh, et pysty, et kuole. Miks hän pystyy ampumaan mua, kun mä en pysty ampumaan hänelle, et epistää. Kaikki elämässä on epistää, epäreilua. Come on, jäbä! Tapa hänet. Mä tapaan sitä hänet. Pum. Asutui takaselon? Etenään tuu takaselon, okei. Okay. Employees only. Miksi ei voi mennä employees only ovelle? Epistä. Kaikki on epistä. Kaikki on epistä. Epäreiloa. Noin, meoksi. Aukkaan. Mene. Meoksi. Mene pakko näistä. Ja pakon. Sä oot tuolta puolelta. Okei, mä oon täältä puolelta. Just tuolta täällä puolelta tulee ketään. Miks oot seinässä? Ja oot kokonossa? Hän taisi olla tuhva. Mutta hei jäpä, miks sä toitot hänet, niin kun mä pyysin kiltisti? Oh my god. No mä oon sen sun puolesta. Hoissa tuolta jatkat! Ei, älä tuu tänne! Oh my god. Jävä, meidän pitää tehdä tiimityötä, okei? Okay? Hoissa tuolta, mä hoidan täältä, okei? Okay? Jävä, sun takana! Sun taka... Oh my... Katso, näetkö sun vieressä? Sun vieressä on joku! Oh god. Oh, sun osui! Jävä, sun osui! Ahtuu jävä. Sun pitää olla parempi, okei? Okay? Kun mä sanon, että sun pitää olla tuolla ampumassa ja tuomassa heitä. Sun pitää tehdä niin, okei? Okay? Se on sitä vaan toimii, okei? Okay? Et varmaan haluaa kuunnella, mitä mä sanoin, et haluaa varmaan, että mä käsken sinua tekemään jotain, mitä et halua tehdä. Hatki, sä kyllä haluat tehdä. Te et halua, että mä käsken sut tekemään jutun, vaikka sä tykkäät tehdä sitä. Mutta täytyy vaan elämä toimii ja mä täytyy vaan oukkaa. Sä et tapot hänet edes! Mä en ikinä jättäisi ketään eloon. Niin kun näet. Oh god. Joku tulee! Jäpä, meidän pitää valmistua! You are a piece of garbage! Joka ei... Boom, easy mill squeezy, oh god. Okei, hoidossa tuolta, okei? Hoidossa tuolta. Ei, mä ojan ton jätkä! Sä otit mun tapon! Nyt mä aion tappaa hänet. Okei, mä oon täällä, sä oot tuolla, okei? Ammu sä tapaa sen jätkä, joka saa tuota. Ei kuole. Noin. Pärjätkö hyvin? Mä pärjän hyvin. Oh god, täällä on niin paljon näitä. Miksi teitä on niin paljon? Kuinka monta jätkä mä oon tappanut? Hei gamer, mä oon teidän tehtävän. Laskelkaa kuinka monta jätkä mä oon tappanut tässä videossa. Sitten kommentoikaa tähän videoon tai johonkin muuhun videoon. Noniin. Kaikki tehty? Jep, kaikki tehty. No jävä, muista. Kuuntele, kun mä sanon jotain, okei? Okay? Sä tuskin teit mitään. Sit vaan yhden jatkella haavon, eikä sitä päätä hänet siis. Sä pitäis tehdä vähän paremmin, okei? Okay? Oi jäbät, mä vaan tulin tänne vaan juhlimaan vähän sen, sopiko? Sopiko? Jäi jävä mies. Kuole. Joo, tää on hyödytön huone. Tuo kattaako siellä on? Ei ihan kuoli. Miks on kihat katoaa? Se olisi parempaa, jos te niinku pysyisi siellä. Oisitko te samaa mieltä? Katsojat. Mä puhun teille nyt tän. Haloo, vastakaa mulle. Niinku kun tuo kehuone katoaa, on parempi kun se jää sinne.
Sitten mä tiedän, kuinka paljon jätkiä mä oon tapannut. Mä ammuin hänet! Okei, mä en usko, että mä pystyn ampumaan noin pitkälle. Mä voin juosta. Mä unohdin, että mä voin juosta tuolla tiaa. Tämä minä. Rohtaa, että voi juosta täältä upeasti. Katana. Mä tarvitsen jonkun upean aseen. Heippa uppiasen. Pyssy. Tuo mulle pystyssä periskussa on niin iljainen. Ei mä saikka tänään, jäbä. Katso jäbä, mä saikka tänään. Katso tämä. Kato. Kuka lyö? Ei osunut. Etkä osuikaan muun. Mä en edes tiedä. Tuo jäbä menoksi. Odotan pari jätkiä mun uudella pössöllä, vaan mitä? Mä haukaan katsoa, mitä tää pyssy pärjää. Tule ja mä... Mä kaivan mun nenäni. Kuka hän on? Ai mä menen karkuun! No hei pikku pelkuri, älä pelkää mua, vaikka mä yritän tappaa sun. Joku tulee. Mä en tapaut ketään vielä, miksi tulette? Tulkaa sitten, kun mun tapaut joku, okei? Vai pelkuri tuoda takas sieltä? Noin, me oksi. Kato Stanform, jätkä. Stanform, mä unohdin sun nimen taas. Kuka ei välitä sun nimestä edes, siis se ei haittaa. Miks tällä lakaa niin paljon? Hei, sori, että tällä lakaa. Tää tiekkone on vaan niin vanha. Mä räytin sen apaan, oh my god. Miten mä voin... Jepä, ootko kuulossa siellä? Mä tuun auttaa heti, kun mä oon reili... Okei, hoida sä asia olkaa, okei? Mä tuun, jos tuun takaisin ilman, että sä teet mitään tappoa tai... Oh my god, ainakin sä teit pikku narun. Jepä, sun piti tappaa niitä. Tällätti. Sorry. Tollotti, okei. Okay. Onko siellä lisää? Onko siellä lisää jätkä siellä? Ai ollut se. Ops. Ei pysy kaukana, Miksi tää pysy ei toimi? Okei, nyt se toimii. Mä tuun auttaa. Sä tapoit yhden! Hyvä työtä, jäbää! Mä oon ylpeä sinusta, jäbää. Mennään hoitamaan loput. Okei, meidän pitää tehdä meidän tehtävän loppuun. Meidän pitää tapaa kaikki meidän tieltä. Okei, kaikki. Okei, 3, 2, 1, nytten! Se on näyttää niin, miksi mun... Jääpä, sä teit hyvin, jee, hyvä jääpä! Mun pitää reloadata, jääpä, harhauta niitä, Jääpä, auta, mä reloadan jääpä! Et voi mennä jatkaa kippuun, joka reloadaa. Silloin mä pössyn, jääpä, hoida saa niitä äkkiä, okei, okay. Mun pitää vasta reloadata. Tai seiso vaan siinä, okei? Mä hoidan ne mun itse sitten, okei? Okei, tämä ei toimi, okei. Tuo, kypärä jäbä. Joka puolella on vaarallista. Mun pitää lähteä jonnekin. Komele! Jos mä tapaan jo... Boom! Bom now! Boom!
vittu! Jää, pysy kaukana, pysy kaukana, pysy kaukana! Sä mä satut! Tää jää! Oh my! Voi ei. No niin, pitää ottaa miekkari esiin. Nyt te tiedätte mitä mun nyt saa, nyt saatte nähdä mitä mun miekka tekee. Oh, what the? Kuka? Kau tapoitko hänet? Oh, et tappanut. Olen ja nyt tämän oksui. Voi ei, tee näin, tee näin. Boom. Come on, et pystytään pitää, hä? Mä et päästä, et päästä. Come on, sun takana! Sä et osu mun kaveri, okay? et saa koske mun kaveri, okei? Okay? Et saa koske hänen. Älä koske mun kaveriin, okei? Okay? Sovittu, sovittu, sopiko? Okei, okay, kuole! Toi, mä oon tätä loppuun, okei? Okay? Mä oon tätä video niin pitkä. Oh, paikka, että voi saada uuden aseen. Oikeesti se olisi kiva, se olisi kiva, tosi kiva. Oh, täällä ei tuu ketään. Nice. Katsotaan mikä se täällä on. Okei, okay, tää toinen lakker. Tossa on joku hyvä. Ei oho, se ei oo niin hyvä, mutta jatkava. Se on parempi kuin pistoli. Parempi kuin ei mitään edes. No eipä tule, ei pitää hoitaa homma loppuun. Tulepa, meidän pitää tehdä meidän tehtävä loppu. Pitää räjäyttää jotain telkkuja. Mun nimeni on Deimos ja mä kuolin sarjassa. Ja mun piti käskettä muistaa tekee juttuja, mutta hän ei tehnyt niitä. Tää on todellinen tarina. Älä paisi tule, please. Paisi out. Nice. Deimos, miksi sä meet tolle suunta, Deimos? Deimos, ovi on täällä. Hän varmaan menee ulos. Hän varmaan niinku tätti. Okei, mä en enää jaksa tätä. Okei, nyt hän tulee takaisin. Hän saisi mut ton mielessä. Oh god! Hei miet, mitä menee? Mä vaan täällä, mä vaan ammun teitä ja tapan teitä. Kun kunnon mies tekee. Boom. Jos et ammukke sun kavereita tai sun vihollisia, se et kunnon mies. Koska mä oka. Mun pitää reloadata. Boom. Noin. Boom. Noin. Kaikki teidän kahden aseita. Mä jätän mä teidät elämään. Toiksi mä vaan vitsasin. Me emme jätä ketään elämään. Vai jääpä, koska odottaa vähän sen? Okei. Odota. Noin, nyt ei hotkua. Oh my god, sä oot vielä elossa! Ai, okei, se kuoli. Meillä takaisin, tää oli väärä paikka, tää oli väärä huone. Me emme tykkää vääristä huoneista, koska me olemme sitten aina väärässä niissä huoneissa. Kun väärät huoneet on surkee meillä, koska me olemme aina väärässä siellä. Oh, come, ei punaista, ei, oh my god. Come, jätä jos kuuntelua vaan. Mä just tapan joku, kun mä heitin pyssyniä päälle. Se ei ollut tarkoituksella, mä varoitan, että ei ollut tarkoituksella. Okei, sä tapoit sen, jää, sä teit sen. Missä sun ase on? Sun miekka, tuliko se rikki? Heittitkö se jonnekin? No, miksi sä käytät nyt pyssyä? Se on varmaan parempi kuin sun pikkuase. Au! Joku juttu mun eteen, hitsi. Mätsi! Ja me olemme valmiit. Menoksi hakemaan jotain jotain juttuja. Missä ovia? Tää paikka on niin pitkä. God no! Miks sun pitää kiusata minua? Okei, mä en tiedä mitään väärää. Miks sulla tulee maski päällä? Päivi, heippa! Boom! Te teette väärää, katso!
Miks, oh my god, missä teet paljon? Mä missä siihen? Teimus, mä tapoin mun jätkät, tapoitko sä sun? Sä tapoit yhden. Mä autan sua, Teimus, noin. Hävi osaa, Teimus! Oh, hyvä työtä, Teimus, hyvä työtä. Oh, come on! Come on, Teimus! Teimus, sä teit sen! Hyvä työtä, jäbä, mä oon ylpeä sinusta. Mä oon ylpeä sinusta, jäbä. Come on, mä oon päässyt tämän videon niin pitkään, mutta... Ei! Tää on the end! Turkka! Mä menin väärän suuntaan! Menoksi? Joo. Tää paikka on niin iso sotko. Deimos! Sefork! Hei! Come on, älä tulis. Yes, ei tullu mitään päitä, mä vessaan. Please, mä oon tätä loppu, koska... Tää on... tuo viime... Please, on tuo viimeinen ovi. Please, on tuo viimeinen ovi. Please, on tuo viimeinen ovi. Jos mä näen paljon muitakin oveja, mä lähden huuta tätki. Mitä itseä tämä, onko tää loppu? Tää ei näytä loppulta. Okay. Katsotaan mitä täällä on. Katsotaan mitä tässä laatikossa on. Siinä on pakko olla hyvä. Roskaa! This is just a piece of garbage! A piece of garbage! Okei, nyt riittää jäpä. Oh god. Sä oot kutsut ystävät tänne mukaan? Oh god. Mitäs me vaan olemme ja pisti, okei? Okay? Yes! Viimekin! Mun piti vaan tappaa lisää jätkiä. Oh, se oli pitkää. Oh my god. Ja pari juttuja jäljellä, sitten tää on ohi. Okei. Laitakaa joku tää virosti, kun sitten... Oh my god! Se oli pitkä. Joo, laitakaa joku tykkäsit tästä videosta. Mä tykkäsin. Tää video oli upea mun mielestä. Joo, mut se oli niin pitkä, että mä oon nyt väsynyt. Mut joo, laitkaa pelko tää videosta tykkäsit tähän. Tiedätkö tää kanava? Ja jos haluat pelata tää peli Menugroundsille ja kierrytä Madness Games, sit sä saa varmaan löydät tämän pelin. Kuka tietää? Joo, mä oon Mr. Gamer Finn ja mennään ensi videolla. Heippa!